Maapallon ulkopuolella avaruudessa on auringon ja planeettojen lisäksi monenlaisia pienempiä murikoita ja kökkäreitä. Niitä kutsutaan komeetoiksi ja asteroideiksi. Mutta mistä ne on sinne tulleet? Otetaan selvää. Aurinko, maapallo ja kaikki muutkin aurinkokunnan planeetat syntyi kauan aikaa sitten. Silloin aivan valtava tähtien välinen kaasu ja pölypilvi romahti kasaan. Kaikkein tiheimpään kohtaan alkoi muodostua aurinko. Sen ympärille kasvoi pieniä pölypalloja, jotka alkoi törmäillä keskenään. Ne takertui toisiinsa ja alkoi kasvaa isommiksi. Niistä tuli isoja ja kovia kimpaleita. Kimpaleetkin törmäsi toisiinsa ja kasvoi vieläkin suuremmiksi. Vähitellen Auringon ympärille oli tällä tavalla kehittynyt kokonaisia planeetan poikasia. Ne jatkoi törmäilyä keskenään ja vähitellen niistä kasvoi kokonaisia planeettoja. Kun Aurinko oli viimein kasvanut täysikasvuiseksi ja alkanut loistaa, sen ympärille oli kehittynyt kokonainen lauma planeettoja. Mutta lisäksi siellä oli edelleen valtava määrä pienempiä kimpaleita ja kökkäreitä. Ja niitä kutsutaan nykyään asteroideiksi ja komeetoiksi. Asteroidit ja komeetat on siis itse asiassa planeettojen muodostumisesta jäänyttä ylimääräistä ainetta. Kaikki aurinkokunnan planeetat kiertää aurinkoa ja asteroidit ja komeetat kiertää ihan samalla tavalla Aurinkoa. Tutkitaan asteroideja ja komeettoja nyt vähän tarkemmin. Asteroidit on enimmäkseen kiveä. Joissain niissä on paljon hiiltä ja jotkut on kokonaan metallia. Mutta kaikki ne näyttää ulospäin tosi samanlaisilta. Ne on harmaita perunamaisia möykkyjä, joissa on pinnalla kuoppia. Ja röpöä. Asteroideja on eri kokoisia. Kaikkein suurin asteroidi on melkein tuhat kilometriä leveä. Sen nimi on Ceres. Se on niin suuri, että sitä kutsutaan myös kääpiöplaneetaksi. Toisiksi suurin asteroidi, Vesta, on jo paljon pienempi. Sen leveys on vain 500 kilometriä. Pienempiä asteroideja on paljon enemmän. Ja itse asiassa kaikkein pienimpiä asteroideja on myös kaikkein eniten. Asteroideja löytyy aurinkokunnasta vähän sieltä täältä, mutta kaikkein eniten niitä löytyy paikasta nimeltä asteroidivyöhyke. Se on Marsin ja Jupiterin ratojen välissä. Ja asteroidivyöhykkeellä onkin sitten miljoonia asteroideja. Asteroidit on yleensä niin pieniä ja kaukana, että niitä voi nähdä vain isolla kaukoputkella. Eikä niistä silloinkaan erotu mitään yksityiskohtia. Ne näyttää vähän niin kuin vain valopisteiltä. Mutta me on lähetetty luotaimia muutaman asteroidin luokse, ja sen takia me tiedetään tarkasti, miltä ne näyttää. Komeetat muistuttaa vähän asteroideja, koska nekin on sellaisia paljon planeettoja pienempiä kimpaleita. Komeetat on kuitenkin erilaisia kuin asteroidit sen takia, että niissä on paljon enemmän jäätä. Ne on vähän kuin valtavia lumipalloja, joissa on paljon pölyä ja soraa mukana. Komeettoja onkin aurinkokunnassa eniten sellaisissa kylmissä paikoissa, jotka on kaukana auringosta. Lähelle aurinkoa joutuneista komeetoista tulee veden sulamisen takia pyrstötähtiä. Kometan ympärille kasvaa vesihöyrystä valtava pyöreä kaasuhuntu. Lisäksi komeetalle kasvaa kaksi pyrstöä. Vesihöyrystä muodostuu sininen pyrstö ja komeetasta irtoavasta pölystä muodostuu keltainen pyrstö. Kaikkein upeimmat pyrstötähdet voi näkyä taivaalla ihan paljain silmin. Melkein aina ne on kuitenkin niin himmeitä, että niitä pitää katsella kiikareilla tai kaukoputkella. Paljain silmin näkyvät pyrstötähdet onkin itse asiassa tosi harvinaisia. Miksi asteroidit ja komeetat on niin kiinnostavia? Kaikki ne pikkuiset kimpaleet, joista kasvoi planeettoja, on samalla kadonneet. Ne on takertuneet yhteen ja sulaneet ja muuttuneet planeetaksi. Mutta asteroidit ja komeetat on edelleen olemassa ja ne on sitä alkuperäistä ainetta, josta planeetat on kasvaneet. Siksi niitä tutkimalla me voidaan ymmärtää paremmin millaista ainetta avaruudessa on ja me voidaan ymmärtää paremmin miten planeetat on syntyneet.